Kirkon seudun koulu Nakkilasta kutosia. Tänään rytisee. Timo, anna mennä! Ei, pitää hyökätä. Ei täältä voiteta pelejä. Vaikka hyvä tää mesta, hei. No niin, sit mennään. Anna vähän vinkkejä sulle. Hei, mennään oikealle. Pää alas, tulee. Ota tähän suojaan. Kävele, kato vaan se. Hyvä, sit lähdetään oikealla hyökkää. Peruuta lähdetään tänne. Reitti selvä, me autuntaa. Hyvä. Seuraavalle. Anna mennä. Hyvä. Tässä. Hyökkää täältä oikean kautta. Nyt oot omillas. Menkää vaan. Nyt täytyy päästä siniselle talolle. Siniselle talolle. Kaksi suojaa, yksi menee siniselle talolle. Suojakkaa Veetiä. Ja Veeti sieltä talon, meistä talon sisälle. Talon sisälle sieltä. Tää on hyvä sarja. Hei, nyt on neljä täällä. Menkää vauhdilla. Usein puoli yksi. Älä aatoja tulla. Veeti on tuo sinisessä talossa, mä katsoin. Tuomari tulee siniseen taloon. Tuomari tulee. Hyvä. Nyt pitäis, hei, sä pääset likat ampuun ton talon takaa, mut sun pitää kiertää sieltä eka. Hyvä, kukaan ei nähnyt. Nyt jos sä pääset tästä tän väliin, ettei kukaan näe sua. Ammu sitä likka sisään. Ja mene. Ja nyt vaan sinne, anna mennään. Okei, sit mennään täältä puolelta. Mennään täältä. Se on siinä ikkunassa vielä. Hyvä, kuoli. Oh! Sankari kuoli. Melkein pääsi loppuun asti. Nyt bostaajat voitti. Hyvät veit, 3 tappoa. Nyt mennään lujaa. Kierrä vase täältä. Kaveri hoitaa oikein, sä hoidat vase. Piippu sinne katseen suuntaan. Se on siinä valkoisella autolla. Ota leveyttä vaan. Tää toinen hoitaa tän oikean kaista. Sun pitää hoitaa vasemmalta. Mihinkä meni? Se on varmaan valkoisen auton. Ei kun pakeni tonne, hei, nääks? Tonne toiseen reunaan. Se on se talo siinä edessä. Me matalana, niin sä pääset ehkä sen aidan suojassa. Meni vasen. Mennään katsoa vihollisia. Peli ohi, Hyper voittaa! Lippaa tyhjäksi.
tässä kiittää.